kohde. 40. D-kulma Herillo juoksu, valio divisiona karsintaryhmä ajo kylmäverisille 1609 metriä ja poissa 11 pulun pilke. Lähtöauto liikkeellä. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään sisältä yksi Kirmon vire ulkoa lataa kovat piippuun numero kuusi Maratte siirtyy kärkeen saa numero kahdeksan Välkyn Tuisku. Kuusi Marat johtaa kahdeksan Välkyn Tuisku tuntumassa toisella kolmatta rataa kiertää neljä tuli ritari sisällä numero yksi Kirmon Vire rinnalla on kaksi Veeran Turo, toista rataa seuraavana yhdeksän Köppinen ulkoradoilla numero viisi AT Visku ja seitsemän Suikurilla takajoukoissa kun tullaan etusuoraan, johtopaikkaa pitää kuusi Marat, Marat kärjissä kahdeksan Välkyn Tuisku, johtavana tuntumassa toisella yksi Kirmon Vire johtavan perässä ja avauspuolikkaan väliaikaa lukemissa 20,5. Neljä tuli ritari toista rataa toisena sitten kaksi Veeran Turo yhdeksän Köppinen toisella seuraavina tämän perässä yhdeksän Viinun Tuuri, jota seuraa kolme Keisar. tämän takana on 5 AT Visku, jonka tuntumassa 307 suikun rilla. Sisärata kelpaa kolmelle hevoselle ja kolmas siellä on numero 200 Leona Salama, etukarteesta on 800 metriä matkaa maaliin. Johtopaikalla menee numero 6 Marat ja Pekka Korpi. Toista rataa Pauli Raivi on kahdeksan välkyn tuisku, johtavaa seuraa yksi Kirmon vire ja toista rataa toisena jatkaa numero neljä tuli Ritari, kiriin kolmannelle yhdeksän Köppinen. Tuhat metriä täyttymässä ja tämä väliaika numerolle Kuusi Marat, kierros mennään, 21.5. D-kulma Erilo juoksa, käynnistyy päätös, puolikas kahdeksan Välkyn Tuisku, jatkaa toista rataa ilmanvetoa, apua 9, Köppinen, hivuttautuu pikkuhiljaa kärin tuntumaan, kolmatta rataa, toinen pari, yksi Kirmon vire ja neljä tuli Ritari, sitten kaksi Leon Salama sekä kaksi Veeranturo, loppukarteista on 3,5 metriä matkaa maalia, tasaista on, kärjessä menee numero 6 Marat, aivan rinnalla 8, Välkyn Tuisku ja 9, Köppinen hekuttaa kärin tuntumassa Kolmannen perässä ja kaksi veeran ja Keppinen laukkaa. 200 metriä matkaa maaliin. Suuressa saapuu johtopaikalla kuusi marat. Voittokamppalossa on kahdeksan välkyn tuisku. Kirtilä on saanut neljä tuliritari joka kolmatta. 100 metriä matkaa maaliin. Kuusi marat, kahdeksan välkyn tuisku, neljä tuliritari. Kuusi marat, kahdeksan välkyn tuisku, marat, välkyn tuisku, marat ja pikkakorpi.